Moi! Tulkaa, mä näytän teille jotain makeeta. Tänne Helsingin keskustaan on nyt auennut uusi naisten kuntokeskus ja meillä on Biohealthin hoitohuoneet täällä myös. Täältä yhdestä hoitohuoneesta löytyy meidän BioChamber, ylipainehappikamio. Täällä on BMR-hoitoa, punavaloa, muutakin hoitoa, mitä on tuttuja meidän klinikalta Espoosta. Nyt tosiaan täällä Helsingin keskustassa. Mennään kattoo, täällä on vielä muutakin. Täällä on tää Neurosonic Go Sleep Bodylla. Täällä saa olla aivan omassa rauhassa. Totta kai Galileo vibraatioharjoittelun mahdollisuus. Ja tässä tunnelmallisessa tilassa on kaikenlaisia ryhmätunteja, joogaa, pilatesta, äänimaljaa. Aika makea paikka. Ja täällä on vaikka mitä harjoittelumahdollisuuksia. Mua vähän harmittaa, että tää on vaan naisille. Ja tässä on mun oma suosikki. Sitten täällä on tää kiva lounge area, missä on kiva ystävien kanssa vähän hengiä. Mukavat pukkaritilat. Sitten täällä on kylmäallas. Ja saunamahdollisuus.